Se olen minä. Hei vaan kaikille, mä olen Valkama Samuli Rostpitiltä ja mä esittelen Kulttuuriosaajan työpaketti kakkosen. Ja tämä työpaketti kakkonen keskittyy käytännössä, tai jos lähdetään ensinnä siitä, että kun on maahanmuuttajataustaisia sairaanhoitaja-opiskelijoita, niin heillä on todellakin, siis suomen kielen oppiminen ei missään nimessä ole helppoa. Ja sitten kun siihen lisätään vielä se, että kun sä opiskelet suomen kieltä, niin sitten siinä on kaikki mahdolliset muut vaikeudet, niin kuin vaikka se, että no millaisissa olosuhteissa sitä pääset opiskelemaan, kuinka paljon sä pääset tekemään sitä sun työtä silleen ikään kuin turvallisesti, että vaikka sä et vielä osaa sitä kieltä, niin harjoittelemaan sitä kieltä potilaiden tai vastaavassa tilanteessa tai jossain valvotuissa skenaarioissa tai jotain vastaavaa, niin se ei ole loppujen lopuksi kauhean paljon. Eli se opiskelija, sillä on vaikea päästä niin kuin harjoittelemaan luonnollisissa tilanteissa tätä niin kuin suomen kielen puhumista. Ja senpä takia sitten tässä TP2 niin on ajatus se, että me tehdään virtual reality eli virtuaalitodellisuussimulaatio, joka valmentaa maahanmuuttajataustaisia sairaanhoitaja-opiskelijoita siihen työelämään ja työharjoitteluun. Käytännössä tämä tarkoittaa siis sitä, että meillä on pelimoottori, ei välttämättä nyt vähän tulee teknistä puolta, mutta meillä on pelimoottori, tässä kohtaa Unreal Engine 5, ja sitten sen sisällä oleva työkalu MetaHuman, jonka avulla on mahdollista luoda todella realistisen näköisiä tämmöisiä tilanteita ja skenaarioita ja simulaatioita. Ja tässä realistisen näköisessä maailmassa sitten sairaanhoitaja-opiskelija lasit silmillä pystyy puhumaan sinne maailmaan, ja sitten tämä potilas, simuloitu potilas, reagoi siihen suomen kielen puheeseen. Ja meillä on tässä simulaatiossa 2 skenaariota. Toinen niistä on analyfaktinen reaktio, ja sitten toinen on potilaan ohjaus kotiuttamistilanteessa. Ja näissä voitaisiin ajatella sillä tavalla, että se analfaktinen reaktio on se ehkä vaativampi, ja sitten tämä potilaan ohjaus kotiuttamistilanteessa on sitten se simppelimpi skenaario. Ja sitten kun mietitään tämmöisiä, että kun työkaluja on koetettu tänne sote-alalle kaikkia mahdollisia teknologisia juttuja aina välillä kehitellä, ja tuntuu siltä, että joskus sieltä tulee vähän semmoinen, että siellä insinöörit nyt sitten kehittää jotakin ihmetyökaluja tänne sote-alalle, ja siinä yritetään saada jotakin toimimaan. Niin tässä nyt ajatuksena on se, että ollaan oikeasti lähdetty siitä, että meillä on käsittämättömän hyvää teknologiaa, ja kyky tuottaa sitä ja tehdä sillä teknologialla asioita. Ja sitten on lisätty palvelumuotoilun metodeja ja lähdetty yhteistyössä sote-alan ammattilaisten ja sitten näiden opiskelijoiden kanssa kehittämään sitä, että miten tästä voitaisiin tehdä sellainen niin kuin oikeasti toimiva työkalu, joka voitaisiin saada osaksi sitten opiskelua. Ja ensimmäinen demo tästä tuleekin jo nyt tämän kuun loppupuolella, että me ollaan jo siinä vaiheessa, että päästään niin kuin demoamaan tätä pikkuhiljaa, vaikka tosi alkuvaiheessa vielä tässä projektissa ollaankin, että vuoden loppuun asti tässä ollaan tekemässä. Ja tosiaan tuo teknologisuus tässä on vielä se, että meillä on tuo pelimoottori, ja näillä pelimoottorissa sitten pikkuhiljaa kehittyy se simulaatio, ja meillä onkin tuossa pikkuinen videon pätkä, mitä voitaisiin seuraavaksi katsoa, mä voin vähän samalla selittää siitä, että mitä te oikein siinä videolla tuutte näkemään. Tämä on siis ihan suoraan sieltä meidän Unreal Enginestä tämänhetkistä materiaalia, mitä siellä näkyy. Ei siis vielä ihan kauhean hiottua, mutta tässä on se, että me ollaan siis käytännössä tilassa, joka muistuttaa hyvin vahvasti sitä oikeaa tilaa, missä tämä sairaanhoitaja työskentelee. Ja nyt ollaan päästy siihen vaiheeseen, että meillä on ensimmäinen potilas on saatu tuonne mallinnettua, ja se pötköttelee, ääniä ei tässä kuulu, ei tarvitse sitä pelätä, että jos ette kuule. Tosiaan siellä potilas pötköttelee valmiina, ja sitä nyt tällä hetkellä testataan, ja siellä on kokeiltu jo noita ilmeitä ja kaikkia muuta, että ne on saatu vähän, ensimmäinen animointi tapahtuu ensi viikolla, milloin me otetaan niin kuin oikea ihminen, ja sitten mallinnetaan sen oikean ihmisen pohjalta kameratekniikalla, niin saadaan niitä ilmeitä ja muuta, kun hänen kasvonsa liikkuvat ja muuta, ja puhe äänitetään samalla, niin saadaan sitten testattu, että miten se toimii. Tässä nyt on pientä glitchiä vielä, mutta siellä se henkilö sitten makaa ja nousee istumaan myöhemmin ja muuta tämmöistä, ja tällä sairaanhoitaja-opiskelijalla hänellä on sitten lasit päässä, ja hän pystyy tuossa maailmassa vähän niin kuin liikkumaan ja pyörimään. Ajatus siis se, että kun tuosta päästään vähän
eteenpäin, niin siellä sitten pystyy oikeita asioita tekemään ja yritetään kehittää myös siitä näkökulmasta, että sairaanhoitaja-opiskelija, jolla ei ole ihan käsittämättömästi myöskään taustaa tämmöisten laitteiden käyttämisessä, niin hän voi sitä helposti sitten hyödyntää. Tämän verran TP2. Kova vauhti päällä siellä meidän devaajat devailee tälläkin hetkellä ja katsotaan, ensimmäinen demo lähestyy jo kovaa vauhtia. Kiitos.